Medified on lääketieteen kandien perustama terveysteknologia startup. Me kehitetään uuden tyyppistä digitaalista työkalua mielenterveyspotilaiden hoidon seurantaan. Tarkoituksena on tukea potilaiden yksilöllistä toipumista ja samalla tuoda arvokasta kliinistä tietoa terveydenhuollon ammattilaisten käyttöön hoitopäätöksien tueksi. Tällä hetkellä me keskustellaan pilottiprojektista ihan terveydenhuollon käytännön elämässä. Motivoi meitä, että me nähdään se oma kädenjälki siellä käytännön työelämässä ja pystyttäisiin sinne tuomaan jonkinnäköisiä tehokkuushyötyjä tai tukea sen potilaan toipumista, niin se on semmoinen, mikä meitä motivoi ja sitä kovasti kohti tässä mennään. Opiskelijana ajankäytön hallinta aina silloin tällöin haastavaa, mutta samalla kun pystyy hyödyntämään niitä koulussa opittuja taitoja käytännön elämässä, se on äärimmäisen motivoivaa koko tiimille ja me ollaan huomattu, meidän kehitys on ollut järkyttävän nopeeta tässä viimeisten kuukausien aikana, niin se on myös semmoinen tosi motivoiva asia. Ja yksi asia, mistä me halutaan pitää kiinni ja mikä on mun vinkki ehkä muille, on se, että semmoinen jatkuvan oppimisen taito on äärimmäisen hyvä taito osata tässä maailmassa.